Jos sä oot oikeassa, niin Linda haluu Karin itselleen. Sä et ole lapsesi ainoa vanhempi. Jossain vaiheessa Ilo haluu tietää, missä sen toinen äiti on. Dahlia on osittain halvaantunut ja äärimmäisen ylpeä. Se on huono yhdistelmä. Aaron, jos Dahlia käskee pysyä poissa, niin kannattaa totella. Pitäisikö sun ja Lasse julkistaa teidän sun? Ei. Kaikille on parempi, että me tapaillaan salaa. Daniela oli aikaisemmin onnellinen Noelin kanssa eikä peitellyt sitä. Nyt se on kuin joku haamu. Minun on pakko saada se puhua ennen kuin on liian myöhäistä.